Onnellisuus on tavallaan suhteellista. Sanotaan, että sä oot tyytyväinen, kun sä saat jotakin, mitä sä haluat. Ja sit jos yhtäkkiä saakki sitä tuplamäärän, saat hetken tyytyväisempi. Sitten pian siihen sopeutuu ja kohtaat sillä tuplamäärälläkin ihan yhtä tyytyväinen kuin aluksi. Mutta jos koetat palata siihen alkuperäiseen tilaan, huomaat, että oot vähemmän tyytyväinen kuin mitä olit ennen kuin pääsit vähän mässäilemään. Se määrä nautintoja ja viihdykkeitä, minkä tarvit tunteaksesi täyttymystä, vaan kasvaa, jos sen antaa kasvaa. Mutta pidemmän päälle sillä ei tule yhtään tyytyväisemmäksi. Siihen suuntaan luisuminen, että kaikkea on oltava enemmän ja enemmän, on äärimmäisen helppoa, kun taas polkua takaisin kulkeminen on tiukkaa kitumista ja tietoisia valintoja. Kun annat vähän periksi sille vähimmän vastuksen tielle, otat toisen keksin, torkutat aamulla, skippaat luennon, tulee siitä uusi normi ja takaisin paluu on se kovimman vastuksen tie. Tervetuloa hedoniseen orvan pyörään. Kyky erottaa työ ja vapaa-aika toisistaan, että niissä kummassakin olisi joku tolkku. Vapaa-aika tuntuisi ansaitulta ja sen tahtoisi siksi käyttää hyvin ja töiden kanssa olisi aikaansaava, sehän on suoraan sidottu siihen, että ei anna sen hedonisen orvan pyörän viedä. Lukion toisella mä koin burnoutin, mutta se ei johtunut siitä, että mä olisin raatanut itteni loppuun. Mulle aikaansaanti ja itsensä koville pistäminen tuotti aina hyvää oloa. Burnout lähti ihan vastakohdasta siitä, kun en saanut mitään aikaan. Eli yhdessä vaiheessa mä en onnistunut olemaan aikaansaava ja kouluhommat pääsi kasaantumaan. Joten mä laitoin niihin lisää aikaa, mutta tuottavuus laski ennestään. Laitoin siihen enemmän ja enemmän aikaa, tuottavuus laski ja lopulta mun aikaansaanti oli levitetty niin ohueksi niin pitkälle ajanjaksolle, että hommilla ei ollut loppua. En ikinä lopettanut työskentelyä. Tehokkaan työskentelyajan ja ansaitun vapaa-ajan raja hälveni, kunnes se lakkasi olemasta. Ja siinä kohtaa ollaan pulassa. Silloin ei enää tee kumpaakaan työtä tai hupia, vaan on kaiken aikaa puuduttavassa limbossa, hukassa jossain niiden välimaastossa. Jossain vaiheessa työ sekä huvi vaatii vaivaa ja lopussa ottaa palkinto, mutta prokrastinaatio se imee kaiken. Kunnes ainoa asia mikä etenee on aika ja lopussa odottaa vaan ahdistus. Ja kaiken aikaa juuri se on se vähimmän vastuksen tie. Mä pystyin käyttämään kokonaisia päiviä, tehdä ei mitään ja silti olla päivän päätteeksi lopen uupunut ja henkisiltä voimavaroitani käytetty. Viheliäisin juttu tämmöisessä prokrastinaatiolimbossa on se, että mitä kovempaa koetat puskea, sitä syvemmälle vajoat juoksuhiekkaan. Ja mä tein sen virheen. Monta kertaa valutettuani puoli päivää prokrastinointiin ilmoitin itselleni, no niin, tässä olikin nyt tämän päivän vapaa-aika ja loppupäivän teen töitä. Ja sitten jatkoin prokrastinaatiota nukkumaan menoa asti. Mitään vapaa-aikaa ei koskaan ollutkaan. Mikään päivässä ei ollut saamattomuudesta huolimatta rentouttavaa ja todellisuudessa kyky saada mitään aikaan oli tuhottu jo muutaman ensimmäisen tunnin aikana. Se keskipäivän suunnanmuutos oli valhe. Lopulta mielipaha kohdistui itse aikaan. Ahditus kärjistyi aina illalla. Mä suhtauduin seuraavan päivän tuloon kauhulla. Se tarkoitti uusia tehtäviä, kun vanhatkin vielä odotti tekijäänsä. Kaikki aika meni tietokoneen äärellä olevinaan koulutöitä tehden, mutta töiden määrä vaan kasvoi. Toivoin jotain taikaloitsua, jolla mä pysäyttäisin ajan ja ottaisin omassa rauhassa muun maailman kiinni. No mä kompastelin koeviikon läpi ja selvisin yllättävän hyvin. Uusi opintojakso alkoi, tehtävälista nollaantui ja sain miettiä, että mitä tästä nyt opittiin. Mulla ei ole tarjota kaikille kaikissa elämäntilanteissa toimivaa fiksiä tähän. Toivon, että mulla olisi, kun mä haluaisin kuulla se itekin. Mutta se ratkaisu, mikä itselläni on toiminut ennen, piilee juoksuhiekka-vertauksessa, jonka mä tein hetki sitten. Pitää vaan lopettaa potkiminen, päästä irti sit käsillä olevasta työstä, joka ei tunnu etenevä. Täytyy antaa itsensä unohtaa hetkeksi ajatus työstä ennen vapaa-aikaa ja mennä nauttimaan siitä estyneestä, aidosta, hyvin käytetystä vapaudesta. Se pitää sallia itselleen, koska se käy helpommin kuin se työ, joka on nyt se juoksuhiekka. Kun hetkeen ei ole onnistunut kummassakaan, on voitto onnistua edes yhdessä siinä helpommassa. Sen työn täytyy vaan antaa mennä. Pitää sallia itselleen vähän lepoa ja itsensä nollaamista, että sitten kun palaa hommiin oikeasti pystyy keskittymään siihen. Viettää se kunnon vapaa-aikaa, tekee kivoja juttuja, joilla on aidosti väliä. Ja sitten kun palaa hommiin, pitää tehdä se itsetietoisena, itseään tarkkailen. Tehdä joko töitä tai olla vapaa-ajalla. Ja antaa käsillä olevalle täys keskittyminen. Pitää vahtia itseään lipsahduksien varalta, koska kun astuu hedoniseen orvan pyörään, se on menoa se.